Joo, iltaa vielä vaan tästä ja tossa nyt mun pitäisi sitä kysyä, että mä oon yrittänyt sitä Hitmania pelata, mutta se kaataa koneen samalla lailla kuin toi kaata toi se Bioshock, mutta mä oon noin ton, olen ton päivittänyt, toi on päi, noi on päivitetty, toi on päivitetty kyllä, että toimis paremmin, mutta se vaan. Ja kone ei kuumia yhtään tästä mistään ei käy kuumana sillä, että kone kuumenee ja sen takia kone kaatuu. Kun ei muut pelit tee sitä, mutta tämä yksi peli nyt on tehnyt sillä lailla. En tiedä mistä johtuu tää homma ja sitten jos mä tarkistan sen niin. Ja sitten mulle tulee aina perjantaisin toi Soneralta saldotieto. Niin. Eli niin tulee saldotieto. Tulee silloin aina perjantaisin tulee tieto, että mikä on saldo, niin vähän mä katsoin, että huh, että nyt pitää sitten oikein elää aika niin kuin kielivyön alla tai sillä aika tiukasti pitää elää nytten. Kun mä katsoin mun kännykkäsaldo, 140 saldo. Mä katsoin, että huh, mitä helkattia, kun yleensä mulla on siinä, nyt kun mulla on toi tietty paketti, niin se on siinä 50 ollut yleensä, mutta nyt se on 85 euroa tullut ylimääräistä siihen, että huhhuu. Mä kyllä katsoin, että ei jumalauta. Mulla ei koskaan ole pitkään aikaan kännykkälasku noin saatanan kallis ollut, että mä katsoin, että huhhuu. Nyt kyllä pitää elää tosi niukasti. Ensi kuu menee ihan tosi sillai, tosi niukasti, että yhtään mitään ylimääräistä ei voi ostaa. Hyvä, että saa edes ruokia ostettua, kun kännykkälasku on noin korkea. Kyllä mä ton just ehkä pystyn just maksaan kännykkälaskun, mutta ei mulla oikein jää sitten mitään sen jälkeen. Ei, siinä menee, melkein rahat menee tuohon kännykkälaskuun nyt ensi kuun. Rahat täytyy olla sitten tosi tiukoilla sitten. Ihan tosi tiukoilla pitää olla, kun menee kännykkälaskuun rahat. Kun on noin saatanan moinen, mä en ymmärrä, että miten se on. Se voi olla siinä, että jos noita palveluviestejä tai tällaisia tiettyjä viestejä otta, joka maksaa 5 euroa kappale, niin kyllä se siitä tulee sitä saldoa sitten, tällaiset, niin kuin, onko se nyt putoukset ja tällaiset, jos niitä äänestää, niihin laittaa sen tekstiviestille äänestyksen, niin se voi tehdä sitä laskua ja tollasta. Ja sitten jos tuommoisiin palvelunumeroihin soittaa, niin kuin tietyt, jos pitää hoitaa jotain kännykkäasiaa tai muuta asiaa, tuollaisessa nettijuttu, jos niihin juttuihin soittaa joutuu jonotuksi siihen jonotukseen, että joutuu jonottaan siellä, niin kyllähän se laskua tekee. Mutta huhhuh. Joo. Joo, ei anneta sen kännykkähomma masentaa, se on pikkuseikka. Niin ja sitten Sillu Kympille vielä oikein hyvät kunnolla terveiset ja oikein isot kiitokset vielä tästä. Tästä sitten. Nyt sitten voi ladata niin paljon kuin sielu sietää videoita tästä. Eikä tarvitse ladata enää niin kuin tosta ladataan, ne menee suoraan ton kautta, eikä tarvitse enää mennä tänne ja sitten vie, ei tarvitse tehdä että vie elokuva ja sitten ottaa täältä muotoa MPEG4 muodossa. Ei tarvii sitä, vaan se lähtee tästä suoraan, kun tämä video pistetään tähän ja on editoitu. Ja sitten laitetaan, että vie elokuva tai vie videosi ladataan video internettiin ja niin palvelimeen se lähtee siitä ja toimii hienosti. Oikein 5/5. Tää ilta on mennyt tästä muuten ihan hyvin, mutta kun olisin pelaillut tuossa Steamissä Hitmania, mutta kun se vähän aikaa pystyy pelaamaan hienosti, mutta sitten yhtäkkiä se alkaa tökkiä ja kaatuu. Ja tulee sama teksti, mikä oli siinä BioShockissa, mitä mä joskus siinä
ihmettelin ja valitin, kun se ei toimi, mutta en oikein osaa, en tiedä mistä johtuu, että peli kaatuu, tai onko se peli sitten semmoinen, että näytönohjain ei sovellu sille pelille, vai onko mulla siihen peliin joku, siellä nyt on semmoinen, että joka ei sovellu siihen peliin, että ei mulla sen muuta, ja tästä hetken päästä nukkumaan, aamuna taas aikainen herätys, kun mä lähden liikenteeseen, on vähän asioita hoidettavana, ja tällaista. Ei tässä sen muuta kuin hyvät perjantait vielä kaikille ja viettäkää rauhallista perjantaita vaan ja tässä, että meitsi kohta lähtee sitten tästä hipsiistä kohta nukkumaan ja se olisi perjantai tässä ja sitten alan, niin sitten lauantaina heti 10 aikaa liikenteeseen ja tällaista, niin ei tässä sen ihmeempää, niin näihin kuviin, näihin. Niin, ja sitten tähän ei vielä opetetakaan, että niin, sitten mä ajattelin, että mä olisin tuossa ennen kuin mä aloin pelaan, kattonut tätä. Mä katsoin tästä alusta joku 8-10 minuuttia, niin ei oikein uponnu. Mä en oikein tähän päässyt tähän kuokkavieraat. Tää ei muhun uponnut, tää kestää, onks tää nyt kesto, tunti 54 minuuttia kautta 2 tuntia 2 minuuttia. 2005 vuoden komedia, niin en oikein päässyt tähän mukaan tähän leffaan. Ei oikein napannut toi. Joo, ei tässä sen ihmeempää, niin tässä olisi enää muutama päivä. Eli nyt on perjantai, lauantai, sunnuntai, 2 päivää tässä olisi enää. Tai yksi kokonainen päivä ja yksi, no sanotaan nyt yksi kokonainen päivä. Sitten on tuommoinen yksi päivä, mutta se ei ole mikään sunnuntai tai ei nyt lasketa tähän, kun se on vain yksi ikinen päivä. Sitten tulee se maanantai, kun lauantai on se just se, että silloin saa valvoa ja nukkua, mutta sunnuntai on se semmoinen hengähdys, pikku hengähdys, sellainen ennen kuin alkaa vähän yli 2 kuukauden rypelmä sitten. Joo, odotan kyllä innolla, että pääsen sinne kurssille ja tällaista. Ei tässä sen kummempaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.